nelosen pottukone tässä ja tota juhtelin hakemassa, nyt on ne aattona lamput tullut. Toivottavasti ei tule liian pimmi, niin näkyy asento. No kyllä ne näkyy. Mutta. Tänne nyt on vaikka mitä tässä. Puhelimen osti, eli minä ostin nyt tuon Nokia Lumia 520. Se on ihan riittävä minun tarpeisiin, eli nämä on kaikki mitä tarvitsee. Ja tota, ja TechBlog Suomelta katoin arvostelun siitä ja terveys TechBlog Suomelle, niin hyvä puhelin. Ja näppärä puhelin käyttäjä. Toimii sulavasti. Mutta ei mitään, niin tota, mä laitetaan tähän nyt heti kärkeen, niin sanotaan, niin Instagrami. Minä laitan nyt tuon Instagramin tuohon ruuttuun ja tähän johon videon ruuttuun tulee nyt osoite ja löytyy myös sitten sitä kuvauksesta ja minun Facebook-sivut ja vaikka mistä. Ja tuota, Instagramiin tullaan sitten aina vaikka mitä, milloin mistä tietenkin kuvia. Jos vaikka aatolla on tulee jossain ojassa tai ihan mitä tahansa. Ja, tuota, ja nyt kun mulle tuli toinen puhelin, niin tuota, se toinen puhelin on nyt semmonen, että mihin voi sitten soitella, jos haluaa. Pottukoiran luolla ja mullahan aikaisemmin oli se, mutta minä sitä sen kummasemmin ilmoitellut, että kyllähän ne siinä soitte, mutta laitetaan se nyt ja se on sitten aina vielä ja vasto aina silloin, jos ei mitään kiirretä ole ja näin. Minä laitan nyt sen numeron nyt tähän videoon ja sekin löytyy sitten videon kuvauksesta. Mutta ei tosiaan ja hyvät uutiset tähän ei lopu nyt tähän, että minä olen nyt menossa Prismaan ja minä kuulin, että Prisma on nakamoritse ja siellä on niitä nyt. Ja minä lähden ostamaan ne ja homman nimihän mennään silloin, että silloin minä tehdään niinku niin aloin alkuperäisen suunnitelman mukaan, että se 10 nakaa syönti on se pää 5 000 se päähaaste ja sitten minä tiedän vielä bonuksena sitten niin vielä sen Batman pukuun vieläkään sitä ESC on, että se tullut vielä bonuksena sitten päälle. Eli nyt kun ihmiset ottaa kerta äänestänyt siellä niin ahkerasti, niin tuota, pistetään se bonuksena siihen vielä, että nehän se haittaa mitään. Mutta ei mitään, suunnitelma on tämä, nyt minä käyn kahtomassa ne nakaat ja sitten minä menen pihaan ja asentelen nuo lamput. Ja. Ja katsotaan sitten tarkemmin vielä, minä näytän sitä puhelinta ja näin vielä tuossa. Joo. Nakaat on nyt siinä. Elikkä nakaan synti tulloo. 5 000 spesiaalis ja Batman pukupele ES-ostos on sitten se spesiaali. Tai bonus. Siinä on 2 pakettia nakoja. Unboxattaanpas nyt nuo lamput. Ja otattaanpas ensin tuota puhelinta. Siinähän se on nyt. Hirmu näppärä on kyllä. Käätte ja tykkä. Instagrammi, niin sinne voi kuvia laittaa kikkelistä ja kaikista, mitä haluaa. Mutta ei mitään. Laitetaan puhelimen siellä ja laittaa unboxamaan nämä. Minäpä katkaisin, niin minä pistän kolmin jalakkaan tämän. Jos on vieras lampu, minä hakkuun ne saa saada lahkotikkupalaa, no vielä. No. Itse asiassa nämä on vierestä. Minä en näitä lamppuja mitään tilaan. Mutta nuohan on ihan nätithän nuo. Vittu, minä en jaksa ruveta lähettelemään. Minä en jaksa kyllä ennen. Ennen ruveta mihin kanssa venkillä, mutta totta on kyllä kyrissä mitään. No ei oo minkäänlaista.
tykkään noista, että laitettu jota... Olisi hyvä, kun olisi laittanut jonkun lapun, että laitettiin nyt kuule nämä vaihtoehtoiset lamput, kun ei niitä nyt sitä, niitä ollut, mitkä tilaa. Perkele. Joo, ei. Ei nämä näin ole, mitkä minä tilaa. Eikös nuo oo? Minusta nuo ihan ok. No, ei mitään. Asennilla ne paikalle. Pas nyt kiinni. Toinen lamppu onni kiinni siellä ja tähän ei tule kuin vieleruuilla. Vieleruuilla kiinni. Ne on lamput siinä. Joo, nyt on lamput vaahdeltu ja homma on sillä selvä. Reikon jäässä Aato joku vittu avait venannut aaveta tänne. Kaikkea muuta paskaa. Tosiaan, nakaamurtti tullu. Varmaan tällä viikolla tullu sen nakaamurtin syöntiä näin. Ja... Mikäs päivä nyt? En minä tiedä. Vittu ihan sama. Mutta siellä on lamput nyt. Lamput on paikalla ja nyt ei enää mittari valita jarruvalosta. Mutta ei mitään, tämmöstä oli tänä päivänä touhut ja näihin kuviin, näihin tunnelle. Joo, sanottepas nyt, että unohdun Juusolle ja Erkolle, niin olikohan se nyt Juuso ja Erkko, mutta joka tapauksessa sinne päin, niin Kajaanniin terveisiä pojille. Ja terveisiä pojille kanssa, ketkä toivat niitä nakamuritseja minun pihkan tuossa. Ja kiitos niistä ja terveiset myös kaikille maailman naisille. Otto tykkää tästä kaikista ja ei mitään. Ja Tremorkierille kanssa terveisiä, niin nyt mulla Tremori on niitä nakamuritseja, niin minä lähetän niitä sullekin. Niitä on 3 pakettia, niin eiköhän tosta riitä. Jokkaiselle. Olikohan mulla muutamilla tähän loppuun. Eikä tässä ollu. Eiköhän ne tässä ollu tämän päivän turinat. Ja showt. Hei hei. Ja mitä ne on ne... Jotkut puhuu, että... Hashtagia. Mitä vitu hashtagia? Mikä vittu se? Minä en tiedä näistä hashtageista. Mitä perkele. Mutta ei mitään, hei hei.